Oikein mahtavaa viikonloppua, hyvät katsojat, ja lämpimästi tervetuloa Viikkomagasiinin matkaan. Kuluneella viikolla pelattiin vain kahtena päivänä, mutta pelithän olivat jälleen täyttä rautaa. Kiekkoviikko aloitettiin keskiviikkoina 6 paikkakunnalla, ja viikon pääottelussa kohtasivat 2 kauden positiivisinta yllättäjää, Saipa ja Ässät. Kiekkoviikko saatettiin päätökseen perjantaina niin ikään 6 ottelun turvin. Mitä kaikkia liigassa tapahtuikaan kuluneen viikon aikana, sen kuulette seuraavan puolituntisen aikana. Tervetuloa mukaan, tämä on Viikkomagasiini. Lappeenrannan Saipa on ollut alkukauden todellinen piristysruiske. Tero Lehterän suojatit rankattiin ennen kauden alkua playoff-viivan alapuolelle ja ihmiset odottivat, että viime kauden kaltainen sukeltaminen olisi enemmän kuin todennäköistä. Mutta mitä vielä? Pienten alkuvaikeuksien jälkeen Lehterän suojatit ovat nousseet aivan uudelle tasolle ja kun sarjaa on pelattu puolet, kamppailee Saipa suorasta pudotuspelipaikasta 6 joukkoon. Lähtökohdista kun ajattelee, että mitkä ne oli, niin mä oon ihan tyytyväinen siihen yksilön kehittymiseen taitotasolla. Mutta ennen kaikkea sillä mentaalipuolella ja sillä vaatimuspuolella, henkilökohtaisella vaatimuspuolella, että on siellä toki parannettavaa ennen kaikkea vielä sen laadun suhteen, mutta se mentaliteetti oikeastaan, että jos meinaa kehittyä ja haluaa huipulle, niin se on pikkuhiljaa alkanut iskostua noihin nuoriin herroihin. Minkälaisilla asioilla te olette sitä mentaalista puolta pyrkineet kehittämään niin, että joukkue ei taivu tiukassakaan paikassa? Hullu valmentaja puhuu ja oppilaat kuuntelevat. Kyllä me ollaan, siellä on tiettyjä esimerkkejä, joita käytetään, mutta kyllä pääasiallisesti niin kuin se iso juttu, mikä siinä on, niin on ne muutosten aiheuttamat niin kuin asiat tai ne, niin kuin ne muutokset, mitkä ne on aiheuttanut fyysisesti pelaajissa. Ja sitten totta kai tuolla kentällä, kun harjoitellaan päivittäin, niin ne onnistumiset niin niissä asioissa, mitkä alkuun tuotti todella paljon vaikeuksia, niin onnistumiset on, niiden määrä on kasvanut huomattavasti. Ja se mahdollistaa meille sellaisen, että me voidaan rikastuttaa meidän hyökkäyspeliä. Se on tärkeää. Näin jutteli Tero Lehterä. Noksu, mitä ajatuksia heräsi Lehterän mietteistä? No niin, tuossa puhuttiin paljon sit yksilön kehittämisestä ja mitä he on niinku tavallaan tehnyt myöskin henkisellä puolella. Niin kylmä faktahan on se, että yksikään pelaaja voimatasot ei 2 kuukaudessa mene niin paljon eteenpäin tai kädet ei pehmene 2 kuukaudessa niin paljon, että se toisi sen merkittävä edun, vaan kyllähän se on, niinku, se on henkistä, se on tiedostamista, peliideoiden tuomista tuohon noin ja sen kanssa töiden tekemistä, se missä pääsää kehittämään, missä ne nopeiten näkyykin ne kehitysasiat. Viikon pääottelun toisen osapuolen Pori Dässien viimeaikoinen kova vire ja erityisesti joukkueen sentteritilanne on saanut asiantuntija Petteri Nokelaisen vakuuttuneeksi. Otetaan kiinni tämän hetken Porin Dässien vireeseen. Minkälainen, miten hyvä se mielestäsi on? Peli näyttää oikein hyvälle, jos katsotaan. Jos mietitään iso kuva 10 viime matsia aikana, niin se on ollut tehoton palannut tuohon Dässien pelaamiseen. Oikeastaan alukaudella heillä oli ongelmia maaliteon kanssa ja eikä vähite toi Jarno Kärjen tuleminen tohon noin, niin kyllähän se on iso palane S-pakkaa ihan varmasti. Ja jos katsotaan muutenkin heidän sentteriosastoon, niin se on hito vahva. Ja nyt vielä kun Salminen sitten voi tulla siihen, niin kyllähän toi juna on menossa. Niin se on yllätyskortti jopa keväälle mun kirjoissa. Sitten oli ihan se helppo mulla sillä, että tuli kotiin takaisin ja oli pelannut monta viikkoa vähän pienemmässä roolissa. Ei ollut tullut onnistumisia, vaikka olisi paikkoja ja kaikkea muutakin ihan hyvin oli, mutta ei onnistumisia sitten tuu takaisin ja pääsit heti tosi iso rooliin ja saat vastuut paljon ja luotetaan ja sitten tulee onnistumisiakin, niin sanotaanko näin, että se oli varmaan aika iso apu, että se lähti niin nopeasti hyvin käyntiin, niin sitten täällä on päässyt heti niin kuin homma ytimeen taas kiinni, että kaikki tuntuu sillain helpommalta ja tuntuu tosi hyvältä. Kiva mennä pelaamaan ja haluaa sitä kiekkoa itselleen, sitten tuntuu, että kun saa nimenomaan kiekkoa itsellesi, niin sitä kautta pystyy luomaan itsellesi ketjukaverin paikkoa. Ja tuntuu hyvältä, kun on kiekko itsellä. Meillä on siinä 3 vähän kokeneempaa äijää ja sitten meikäläinen. Meillä on ihan hyvä keskikaista niin sanotusti, että menestykseen aika iso tekijä on nimenomaan sentteritten pelaaminen nykypäivänä. Se on tosi iso hyökkäys- ja puolustussuunta se vastuu, niin sehän on hyvä, että on neljä hyvää pelimiestä siinä, niin se luo uskoa kyllä meille. Lappeenrannan kisapuistossa vierasjoukkue Ässät tuli avauserään todella latautuneena ja iski ottelun alkutahdit.
Makkonen voittaa aloituksen Vuorisalo viivan tuntumassa. Pistää päätyplankin kautta maalin eteen! Ja sieltä ässät siirtyy ottelussa johtoon. Jussi Makkonen rusikoi kiekon sisään. Todella nerokas on Vuorisalon ratkaisu viivalta. Aivan tarkoituksellisesti päätyplankin kautta kiekko maalin eteen. Ja jalkoihin jää, mutta ässät selviää tästä. Marttinen jatkaa Kupariselle Insan vieressä ja 0-2 aivan ansaitusti. Ässä tietysti viimeistelee kovalla prosentilla. Lukemat ovat, kun 5 minuuttia 18 sekuntia kamppailua käyty jo 0-2. Shokkialun jälkeen kotijoukkue Saipa pääsi otteluun mukaan, kun Lasse Lappalaisen hyvän syötön jälkeen Eetu Koski tykitti kauden avausosumallaan Sputnikit maalin pään. Ja näistä lukemista edettiin toiseen erään. Ottelu puhtui tilanne tapahtui toisen erän alussa, kun Ässien kovaotteinen puolustaja Ben Vlad taklasi Lasse Lappalaista. Lopputuloksena peli rangaistus jalkapyyhkäisystä ja tuomio herätti porua niin sosiaalisessa mediassa kuin liigastudiossakin. Petteri Nokelainen, erittäin, nyt kun sitä monta kertaa katsottu, niin kyseenalainen tämä tuomio on. No joo, kyllä. On, siis siinä on vähän, siinä on yläkropan ja sitten on jalanliike. Siinä on pieni jalanliike, mutta ei toi nyt ole pahimmasta päästä missään nimessä. Mutta se, mikä mulla pelaajana tulee tuosta, mä oon niin kuin pahiten mieleen se, että se on kuollut kulma ja se on pikkasen liian myöhään. Että siinä on ne, se ei ole niin törkeä, koska se ei osu päähän, se tulee suoraan runkoon, mutta se, mikä siinä on, niin se tulee takanta kuolleesta kulmasta pikkasen ja se on pikkasen liian myöhään. Että Lappalaisille ei periaatteessa ole mitään chanssi ottaa myöskään. Joo, mutta siitä ei silti jalkapyyhkäisyä saa sillä määritelmällä. No se, ja tuosta kun katsoo, niin uudelleen kun sitä katsoo, niin oikeastaan näyttää, että se jalka nousee siinä taklauksen loppuvaiheessa. Ei se, eihän missään nimessä pyyhkäise jalallaan Lappalaista kumoon. Ei missään nimessä. Ei. Että katsoivatko tuomarit sitten sitä jälkiliikettä ja tuomitsivat sen perusteella. Se on mahdoton tietenkin sanoa, mutta jotenkin tuntuu, että ei tuo rangaistuksen määritelmä nyt oikein mennyt. No ei se nyt, jos puhtaasti jalkapyyhkäisi, mutta sitten jos katsotaan, niin siinä on toisia elementtejä. Siinä on semmoinen, että siinä esimerkiksi kyynärpäällä avitetaan yläkropasta ja samaan aikaan sulla jää jalka sen toisen pelaajan taakse. Niin se on vaan pelaajana tietää ton tunteen. Se ei ole nimittäin, että ei pysty suojautumaan tuolta taklaukselta millään. Niin siinä tulee mulle se isoin ongelma. Ei, ja mun mielestä on kaikki tulkintakysymyksiä. Ei voi aina sanoa, että laitetaan johonkin rangaistusraamiin jokainen taklaus, vaan mun mielestä siinä pitää olla pelisilmää niin tuomareilta kuin rangaistuselimiltäkin, että se pitää katsoa jääkiekkoihmisen silmi, että mikä tuossa on se oikea tuomio, mikä se on tavallaan, ei tämä ole törkein taklaus, ei missään nimessä, ei siitä ole kyse. Ja todennäköisesti kaveri on pelaamassa Bladi on takas seuraavassa matsissa, mutta kun katsotaan vaan sitä, että minkälainen se on se tilanne niin kuin Lappalaisen näkökulmasta, niin siinä on tiettyjä. Se ei ollut kaiken kivoin taklaus. Vladin 5-minuuttisen aikana kotijoukkue iski ottelun tasoihin. Nättinen poikittain ja siinä on Kim Strandmanin paikka ja peli on 2-2. Ben Vladin iso rangaistus. Ässät pystyy selvittämään 3 minuuttia, ettei Saipa saa edes myllyä käyntiin, mutta sitten kun saa, Mir Bernardin takana helisee. Yhden ison puolustajan rooli oli täytettävänä porilaisjoukkueessa ja 22-vuotias Teemu Vuorisalo vastasi huutoon. Kuinka selviää Sputnik tästä? Vuorisalo heittää vettä korvasta ja hakee jo päivän toista maalia ja tekeekin sen! Onpahan suoritus Teemu Vuorisalolta, joka marraskuun alun jälkeen oli kuukauden päivät sivussa Ässien kokoonpanosta. Ennen tätä päivää 5 liigamaalia uralla ja katsokaa minkälainen on tämän päivän toinen osuma. Tässä viedään Nikko kahville. Päätöserään Lehterän suojatit tulivat todella mallikkaasti. Rämpäri syöttää Nikolle ja Nikko pääsee murtautumaan maalintekopaikkaan ja pistää pelin takoihin. Synnynnäisen maalintekijän suoritus nähdään tässä Joni Nikolta, joka siirtyi kesken viime kauden Saipaan, mutta todella loukkaantumisista Nikko on kärsinyt niin viime kaudella kuin tällä kaudella ja muutoinkin. Ottelun ratkaisu nähtiin 10 minuuttia ennen päätössummeria, kun Ässät sai kiekon keskialueella. Nyt pelaa Salmio loistopaikan ja jälleen kerran Ässät johtoon ja onpa komea laukaus Jussi Makkoselta. Aivan ylänurkkaan ja lukemat muuttuvat 3-4. Porin Ässät nappaa vierasvoiton Lappeenrannasta. Good win. Good win. Good win. Oh, that was a good win. If you want to win good, you need a good win. Pick me.
Tervetuloa takaisin Viikkomagasiinin matkaan. Keskiviikkona Helsingissä yksi kauden kovimmista kotijoukkueista IFK sai vastaansa kovakuntoisen Savon Ylpeyden Kalpan. Ottelun avauserä oli kotijoukkueen kannalta tylyä katseltavaa, kun vierasjoukkue määräsi kaukalossa. Majoni, sitten jälleen Uutinen painaa, ja siinä on maalinen ustalla! Siinä on maalinen ustalla kultakypäräinen Alexander Ruuttu, ja iskee karat sisään, ja Kalpa siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon. 5.36 pelattu ottelun avauserää ja Kalpan ylivoima. Se onnistuu tekemään avausmaalin Tommi Jokinen. Lauko ja Ruutto pistää mailan väliin. Kalpa johtaa 2-0. Jokinen toimittaa ja Ruuttu on juuri oikeassa paikassa ja ohjaa tämän illan toisella osumalla Kalpan 2-0 johtoon. Toisessa erässä punapaidat heräsivät taisteluun mukaan juuri ottelun puolivälin kohdalla. Siinä on paikka ja Partanen laukoo suoraan syötöstä ja iskee kavennuksen 2-1. Se on suoraviivaisesti pelattu tilanne ja tätä rangaistusta ehtii kulua vain 33 sekuntia, kun Niko Hovinen joutuu ensimmäistä kertaa kaivamaan kiekon. Partanen, joka on tänään ollut jo muutamassa hyvässä tekopaikassa, ei erehdy enää tuosta. Pistää alas, pistää hanskan puolelle. Päätöserässä vierailijat jatkoivat isäntien tyllyttämistä, kun Juuso Könösen viivalaukaus yllätti Atte Engrenin IFK-maalilla. Ja näin 19-vuotias Könönen juhli liigauran avausmaaliansa Helsingin illan kirkkaissa valoissa. Juha-Pekka Haataja toi IFK:n vielä maalin päähän, mutta sen lähemmäksi eivät punapaidat päässeet ja Kalpalle iso ryöstö Helsingistä 3-2 lukemin. Vaasassa puolestaan Sport sai vastaansa Jypin, joka oli edellisenä iltana raivannut tiensä CHL:ssä 4 parhaan joukkoon Tšekissä pelatussa ottelussa ja Euroopan matkailu näkyi eittämättä seuraavana päivänä. Ottelun puolivälin jälkeen Sport iski ottelun ratkaisun vajaaseen 1,5 minuuttiin. Tikka, paukku ja paukku kääntää, ai mitään amua. Jos oli Tuppuraiselta pelin alussa kaunista, niin onhan tämäkin taidetta. Ja maalin arkkitehteinä on Gröndalia ja Tikkaa ja päättäjänä Jesse Paukku. Kalapudas pystyy purkamaan, pelaa eteenpäin aina linnet. Yrittää itse peräänä, vaikka Immonen roikkuu Kalapudas. Ja nyt on Kivirannan paikka ja sieltähän se tulee, että tärähtää. Joel Kiviranta sivaltaa kiekon maaliin ja se on kauden 11 osuma Kivirannalla. Ja nyt hänellä on saman verran tehoja maalien osalta kuin viime kaudella kasassa. Lopussa Tomi Körkkö täydensi vaasalaisten iltaa vielä viimeistelemällä loppulukemiksi 4-2 Sportille. Porin Ässien päävalmentaja Jyrki Aho toimii nyt toista kautta patapaitojen käskyttäjänä. Ja se jää myös hieman yllättäen tällä erää Ahon viimeiseksi. Ensi kaudella Ässien päävalmentajan vastuu kantaa Mikael Kotkaniemi. No, en mä nyt tiedä, oliko se pettymys vai mikä se sitten oli. Että silloin jos seura ilmoittaa jotakin, niin sitten se on oikeastaan mitä siihen sitten enää sanoo muuta kuin, että no, minä jatkan töitä tässä niin pitkään kuin tarve vaatii ja teen hommani niin hyvin loppuun asti kuin olen aina tehnytkin. Että ei se oikeastaan sinänsä niin kuin, tietysti oli se varmaan jonkinlainen yllätys kuitenkin, mutta niin kyllä sitä pikkasen osaa leikeissä pitkään ollena, niin pystyy jo vähän haistelemaan, että niin siinä varmaan käy. Minkälaisista asioista sitä voi haistella? Kyllä sitä ihmisistä aika paljon tässä ammatissa oppii näkemään etukäteen. No nyt kun se viimeinen kausi tai viimeinen kevät on oven takana tulossa, minkälainen on se jälki, jonka haluat porilaisen jättää tästä 2 vuoden pestistä? Kyllä se tavallaan on se, mitä niin kuin viime vuonna polkastiin käytiin, että me oltaisiin niin kuin työtelijäs joukkue ja tehtäisiin niitä asioita ja oltaisiin avoimia ennen kaikkea niin kuin loppuun asti. Et siitä mä oon ollut tyytyväinen, että niin kuin semmoinen tietynlainen avoimuus meidän seurassa ja sitten niin kuin se tietysti mitä niin kuin itsekin haluaa koko ajan jättää niin kuin tuonne ulospäin, että aina kun on ihmisten ilmoilla, niin aina voi tulla juttelemaan ja aina voi olla ja kysyä ja mä sitten vastailen niihin asioihin rehellisesti, niin semmoisen oikeastaan, se on mun mielestä tyyli, millä niin kuin Porissa kannattaa toimia semmoisella avoimella tyylillä, koska ne ihmiset on kiinnostunut jääkiekosta ja sinne kannattaa kertoa asioita, niin silloin ne myös ymmärtää niitä asioita aika hyvin. Jos tämän hetken joukkuetta mietit, niin kuin sanoit, vähän loukkaantumisia ollut, hyökkäyskalusto, vielä kun Salminenkin siitä palaa, niin se vaikuttaa aika vahvalta.
entä sitten puolustus, minkälainen tasapaino omasta mielestäsi joukkueessa nyt on? No joo, kyllähän sitten, jos meillä niinku terveenä ukkoja on, niin siinä mielessä niin ehkä se meidän hyökkäys on vahvempi kuin se meidän puolustus. Mutta niin toivotaan, että sieltä saadaan vielä Tommilla ja Seppälä jossakin vaiheessa muun muassa mukaan niin kuin tohon noin. Ja sitä kautta sitten se kilpailu myös sitä pelipaikasta niin kuin tiivistyy koko ajan. Ja tietysti hyökkäjistön kohdalla se tulee olemaan, jos kaikki on terveenä, niin siinä saa kyllä niin kuin ylivoima-ajasta ja kaikista muustakin peliajasta taistella kyllä aika tosissaan, että hyvin saa esiintyä niin harjoituksissa kuin peleissäkin. Perjantaina Ässät sai huojentavia uutisia liigan kuripidolta. Ben Blatt selvisi taklauksestaan ilman pelikieltoa ja Twitter-kansan hymy nousi korviin jenkkipakitviitin myötä. Tampereen Ilveksen otteet ovat parantuneet mitä pidemmälle kausi on edennyt. Yksi iso johtaja Tupsukorvien kokoonpanossa on karmaisevaa epäonnea parina viime kautena kohdannut hyökkääjä Sami Sandel, joka johtaa nyt liigan yhtä kuuminta ketjua yhdessä Eemeli Suomen ja Ville Meskasen kanssa. On kai niin siistiä olla takaisin ja niin kuin sanoin, niin pari viime kautta on mennyt sillä vähän heikommissa merkeissä jääkiekon kannalta. Ja ne on ihan supersiistiä olla niin kuin takaisin mukana. Ja nyt alkaa taas vähän enemmän koko ajan nauttia, kun pääsee vähän liikkeellekin. Että siinä meni aika pitkään, että saisitte itse siitä pelistä kiinni. Mutta nyt on alkanut tuntua sekin homma taas kivalta, mutta ei voi valittaa. Sitä puhuttiin siitä kahdeksannesta pelistä aika paljon tuossa alkukaudesta. Miten paljon sua jännitti, kun se kauden kahdeksas peli tuli kohdalle? Tuliko yhtään semmoista ajatusta itsellä päähän, että ettei vaan nyt sattuisi mitään? Ihan rehellisesti ei tullut kyllä, että siinä se oli vähän sitä median luomaa juttua se kahdeksas peli, että en mä ollut siihen ja sitten kiinnittänyt mitenkään huomioon tai mitään. Taisi olla Jyväskylässä se meidän peli silloin, ei ollut kyllä mitään ei ollut mitään ajatuksia. Jos olisi ollut, niin varmaan olisi käynytkin jotain, että ethän sä voi tonne mennä silloin miettiä, että tänään varmaan sattuu jotain, silloin yleensä sattuukin. Ei ole ollut mitään, mutta hyvä, että saa olla mukana taas. Nyt on sun pienen poissaolon jälkeen, kun on tullut takaisin, toi teidän kentällinen Suomi, Sandel, Meskanen kolmikko on pelannut aika näyttävää, hyvää kiekkoa, olette ollut tehokkaita ja niin kuin sanoin myös näyttäviä. Kuvaile vähän tuossa roolitusta tuossa kentällisessä, siinä ainakin tuntuisi, että taito ja vauhti riittää. No joo, sanotaan, että me ollaan Eemelin kanssa aika lailla saman tyylin pelaajia, että me tykätään kaivaa kiekkoja ja tehdä peliä ja Meskanen nostetaan ihan luonnollinen maalintekijä, että se tuntuu aina olevan oikeassa paikassa, että aina kun nostaa pään ylös ja katsoo, että missähän joku olisi, niin siellä on yleensä Meskanen tekemässä maalia. Että mun mielestä siinä on hyvä kokoonpano sillä lailla, että ja sitten jätkä pelaa luonnollisesti unelman kautta, molemmat pelaa uran parasta kautta ja kauhealla itseluottamuksella, että on kai siisti katsoa, kun nuoret jätkät nauttii pelistä illasta toiseen ja tykkää pitää kiekkoa ja se on hyvä fiilis katsella niiden tekemistä. Ilves sai kovimman mahdollisen mittarin vastaansa, kun sarjan kovin vierasjoukkue TPS luisteli vastaan. Kotijoukkue oli loistavalla pelipäällä ja turkulaiset joutuivat rikkomaan. Ja nyt pitäisi Tomasio lähteä ampumaan, levittää vielä Rautiaiselle. Rautiainen tekee maalin! Rautiainen tekee maalin! Teemu Rautiainen virittää ja kello näyttää tasan 20 minuuttia. Päätöserässä TPS-puolustaja Ilkka Heikkiselle sattui iso virhe pahassa paikassa. Teemu Lepaus kiitti ja kumarsi iskemällä lukemat 2-0. TPS selvisi Ilveksen pahimmasta pyörityksestä ja lopulta löysi oman kirivaihteensa, kun Patrik Virta sivalsi 10 minuuttia ennen loppua pelin jännäksi. Ottelun viimeisten minuuttien aikana TPS haki tasoitusta ilman maalivahtia. Virta katsoo, mihin antaa siihen Filppulalle ja tämä peli on tasan 2-2. Tämä peli on tasan 2-2. 6-5 vastaan TPS tämän ottelun tasoittaa, kun 57,5 sekuntia jää kelloon. Ratkaisu nähtiin lopulta jatkoajalla Ilveksen jäähyllessä. Hyvä syöttö Heikkiselle ja Heikkinen lopettaa tämän ottelun. Heikkinen lopettaa tämän ottelun, kun 34 sekuntia on pelattu jatkoaikaa ja tämä on Ilvekselle kirvelevä tappio. Ilkka Heikkinen näyttää jälleen kerran, minkä takia hän on äärimmäisen vaarallinen pelaaja tuolla viivan tuntumassa. Viikon suurin yllätys nähtiin Vaasassa perjantaina, kun hallitseva mestari Tappara oli täysin matkustajan paikalla Kuparisaaren jäähallissa käydyssä ottelussa Sporttia vastaan. Kotijoukkue johti Ville Saukon ja Joonas Komulaisen toisen erän maaleilla 2-0,
kunnes viikon upein maali näki päivän valon. Kalapudas tulee sisään ja Haimitka veivit! Herranen aika sentä! Nyt pistää kyllä Kalapudas sellaisen japadapaduun, että tähän pysähtyy kyllä Kivikautinen ajanlaskukin. Ja Red Army juhlii taustalla. Tappara on aivan äimän käkenä, että mikä kaveri sieltä ohi puhalsi. Antti Kalapudas, hyvää perjantai-iltaa! Loppulukema 4-0 iski Aleksi Ainali ja Sportille jo viikon toinen vakuuttava voitto. Sarjataulukko tämän viikon jälkeen näyttää tältä. Kärpät jatkaa kärjessä perässään TPS, Tappara, Ässät, JYP ja IFK. Keskikastissa 4 joukkuetta Kalpa, Saipa, Pelikans ja Lukko mahtuvat pisteen sisään, joten todella tiukkaa tekee. Näin on tämä viikko saatu paketoitua nätiksi lahjaksi kuusen alle. Vielä on viikko aikaa jouluun, joten Ben Bloodin twiitistä fiksumpana olemme kilttejä ja tässä teille lahja liigapörssivinkkien muodossa. Tiistaille maaliin liigan upeimmilla pensseleillä varustettu maalivahti Niko Hovinen Kalpasta, puolustukseen Tapparan Otso Rantakari ja hyökkäykseen Jukureelta Zach Budish. Näillä vinkkeillä jatketaan kohti ensi viikkoa ja nyt oikein hyvää joulun odotusta. Kiitos seurasta, moi moi!